Joo. Sitten siinä olisi ehkä mahdollisuus nyt, ja onkin mahdollisuus vierailijoilla puheenvuoro, jos haluaa käyttää, kertoa jotakin meistä, heistä tai omaisista. Meillä on aloittaa, jos minun kehut. Niin, tervetuloa tänne, jos haluatte jotain sanoa replikkiä. No mä voin sanoa pari. Tervetuloa tänne. Hellu rei kaikille. Mä oon Helsingin Villasukka-tehtaan patruuna Kumpulainen. Päätyäkseni valmistan villasukkia maamme ainoassa tehtaassa. Ollut ilo ja kunnia olla myös eläkkeensaajien jäsen jo ehkä 14 vuotta. Tiedätkö Jokke, minkä yhdistyksen jäsen olen? Joutseno. Aikoinaan järjestin eläkkeensaajille kaikenlaisia konsertteja. Silloin oli näitä 4 piiriä, vähän isompia kaikenlaisia juttuja. Oli niin ihan säällistä siihen Joutseno-ryhmään, kun siellä oli niin vähän porukkaa ja alettiin sitten kehittelemään, niin kuin miten saadaan lisää jäseniä sinne. Mutta siellä on pysynyt ja ehkä liityn tässä vielä näihin ja saa liittyä vaikka niin moneen yhdistykseen kuin haluaa. No ei niitä ole kuin ihan siis kourallinen pari. Nyt on hyvin vähän siellä. Mut mä tulin nyt vaan ihan todellakin extempore tähän, mä edes tiedä, onko mulla mitään asiaa kellekään, mutta on tosi kiva niin nähdä, että miten elinvoimasta on vielä tänä päivänä niin yhdistystoiminta. Mitä että? Niin joo, on mulla myös musiikkiharrastus, on musiikkituottaja ja kaikenlaista ja meillä on teidänkin kanssa sitten tässä nyt, mikäs torstai se olikaan, tää helatorstaina, niin tuon tänne sitten mielenkiintoisia esiintyjiä ja tietenkin tulevaisuudessa joulun nähdään jotain, mutta ei ole tarkoitus nyt itteensä mainostaa, vaan kiittää teitä. Eli kiitos ja näkemiin ja kuulemiin. Hyvää kevättä!